Niin tähän ympärille tulee se kaulus, joka katkoo sitten nämä katkoo sitten sopivan mittaisiksi. Ja tuo täryseolo on sitten se. Joo. Niin, pitäisi olla tehokkaampi. Aika pitkäksi se työntää tuo ennen kuin katkii, ja jos siinä ei ole sitä katkojia. Ei se hirveen kuuma ole vielä. Se rupeaa lämpeämään sitten. Menee sitten tovi siinä. Niin. Joo. Siinä on taajuusmuuttaja ohjattu tuo pyöritys. Siinä saa sitä ja sitten se pyöritän, niin. Molemmat suunnat ja pehmokäynnistimet ja kaikki vahit on siinä sitten. Joo. Se on pehmokäynnistinkin maksaa saman verran ja enemmänkin melkein, niin sillä saa samat ominaisuudet paljon lisää. Onko se sama kummin päin sitä pyörittää? Periaatteessa kyllä, että että sillä ei ole nähty, sillä on ollut hirveän suurta merkitystä. Joo. Ja tuo on se kehikko, mikä tullee niinku tuohon ympärille katsomaan sitä. Tähän varmaan niinku joutuu jonkunlaisen sitten kehikon rakentamaan imu ympärille, että se tuo pöly mikä nousee, niin saadaan pois. Joo, niin se voisi olla vähän suljetumpi piiri. Niin, sitten kyllä. Tälleen tehty, kun on Tässä oli narua mukaan. Niin. Okei. No nyt se vähän rupeaa lämpeämään kuitenkin. Mitenhän kuumaksi se menee kaiken kaikkiaan? Se on 90. Joo. Se on kyllä sitten